Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta. And again, warmly welcome into our Ask Project. Sydämellisesti tervetuloa meidän Ask-projektiimme. And Wednesday day's meditation when we are concentrating upon our focus on triangle work. Ja tähän keskiviikkoaamun mietiskelyyn, jossa keskittäydymme kolmiotyöskentelyyn. We have been reading different quotations from different books. Olemme lukeneet eri otteita eri kirjoista. And again a little quotation from the book Reappearance of the Christ, which is telling and giving us some insights for the avatar of synthesis, which is one part of the triangle which is around the Christ. Ja nyt kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen synteesin avataarasta, joka on yksi osa Kristuksen ympärillä olevasta kolmiosta. And this is coming from the page 76. As you are well aware, human history has been essentially the history of great spiritual messengers. Kuten hyvin tiedätte, ihmiskunnan historia on ollut tosiasiallisesti suurten henkisten viestintuojien historiaa, who from time to time in the hours of human crises, jotka aika ajoin ihmiskunnan kriisien keskellä, have come forth from the secret place of the Most High, to aid, inspire, reveal, lead and direct. Ovat tulleet esiin kaikkein korkeimmasta auttamaan, inspiroimaan, johtamaan ja ohjaamaan. It is the history of the presentation of ideas brought to the attention of humanity and gradually developed into civilizations and cultures. Se on ideoiden esittämisen historiaa, tuotuna ihmiskunnalle tiedoksi ja vähitellen kehittynyt sivilisaatioksi ja kulttuureiksi. Such is the urgency of human need at this time, and such is the opportunity. Sellainen on ihmiskunnan hädän kiireellisyys tänä päivänä ja sellainen on myös mahdollisuus. That one such son of God is during this cycle of tension seeking to cooperate with Christ. Että yksi tällainen Jumalan poika pyrkii tänä paineen kautena yhteistyöhön Kristuksen kanssa. As a result of Christ's decision and his spiritual fusion with the will of God, the avatar of synthesis has become, for the time being, his close associate. Kristuksen päätöksestä ja hänen Jumalan tahdon kanssa olevan henkisen fuusionsa seurauksena synteesin avatarasta on tullut tällä hetkellä hänen läheinen työtoverinsa. This is an event of supreme and planetary importance. Tämä on äärimmäinen, suuri ja planetaarisesti tärkeä tapahtuma. His relationship and planned help date from the first time of the pronouncing of the great invocation and its use by men everywhere. Hänen suhteensa ja suunnittelunsa apunsa on ajalta, jolloin suuri invokaatio kutsuttiin ja ihmiset kaikkialla alkoivat käyttää sitä. Owing to the stupendous task confronting Christ, the avatar of synthesis will fortify him. Johtuen Kristusta kohdanneesta suunnattomasta tehtävästä synteesin avataara vahvistaa häntä. And he will be buttressed by this silent avatar who, to speak symbolically, will keep his eye upon him, his hand beneath him, and his heart in unison with his. Häntä tukee hiljainen avataara, joka symbolisesti puhuen pitää silmänsä hänen yllään, hänen kätensä allaan ja sydämensä yhteydessä hänen sydämeensä. And in one sense, when we think about our triangle work, so we are supposed to be each other, that we become these strong units to be used by the Christ. And it is very
important that we also visualize the Christ standing in the midst of in the center, in the heart of our triangles. Ja siksi on myöskin hyvin tärkeää, että me visualisoimme Kristuksen oman kolmiomme keskelle. So now we will start our meditation work, ja nyt aloitamme mietiskelytyömme. And we start with this alignment. Briefly. Breathe 3 times the white light and sound 3 times through your lower bodies. Om, the sacred word Om. Hengitä valkoista valoa muutaman kerran ja lausu äänettömästi 3 kertaa Om 3 alemman kehon kautta. And then we will create the light, the triangle of light. Nyt muodostamme valonkolmion. DK says, I would ask you for a few minutes each morning prior doing the group meditation to rest quietly back in your chair or bed and closing your eyes, link up with your soul and with me, your friend. Mestari DK sanoo, pyytäisin sinua muutaman minuutin ajan joka aamu ennen ryhmän mietiskelyä nojaamaan hiljaa taaksepäin tuolillasi tai sängylläsi ja sulkien silmät virittäytyen ylös sieluusi ja minuun, ystäväsi. You will thus create a triangle of light between your soul, your head center, and with myself. Näin luot valonkolmion sielusi, pääkeskuksesi ja minun kanssani. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Ylläpidä ja kiinnitä tämä kolmio vakaasti tietoisuuteesi. Through the power of the creative imagination, luovan mielikuvituksesi voimalla. Now see that triangle as solid triangle of light and not just as an outline. Näe se sitten täysinäisenä valonkolmiona eikä pelkästään ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane, where Master DK and your soul works. Visualisoi nyt kolmion kanta mentaaliselle tasolle, jossa mestari DK työskentelee, ja myös sielusi. Visualize the lower point or apex touching the top of your head. Näe alemman pisteen eli kolmion kärjen koskettaen päälakeasi. And see pouring down via the triangle a stream of light. Näe nyt kolmion kärjen kautta laskeutuva valonvirtaus. Golden, light orange in color. Väriltään kullan vaalean oranssin värisenä.
and see it flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. Now when you have visualized this as perfectly as possible, kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, now rest back in that light. Nyt lepää tässä valossa. And bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Ja lepää siinä ja kylve, kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisemään fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. Let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens. Siihen asti kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää. Free from the bonds of flesh. Vapaana lihankahleista. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage, kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind, ylläpitäen tietoisuutemme vakaasti mielessämme, and not just in the head, eikä vain pelkästään päässämme. Contact the spiritual triplicity. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteen, which is that which hovers over the square. Tuohon, joka leijailee neliön yläpuolella, and radiates the energy of light, ja säteilee valon energiaa. Into this waiting field of active thought. Aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään.
Mantra of will. Let us say together. Tahdon mantra sanokaamme yhdessä. In the center of the will of God I stand. Naught shall reflect my will from his. Jumalan tahdon keskuksessa minä seison, mikään ei minua isäni tahdosta erota. I implement that will by love. Minä istutan tuon tahdon rakkaudella. I turn towards the field of service. Kohti palvelun kenttää minä käännyn. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow men. Minä, jumalallinen kolmio, toteutan tuon tahdon neliön sisällä ja kanssaihmisiäni palvellen. Contact the members of the triangles. Focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. Start with the premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Now call upon your triangle group members by name with love. Kutsu rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep about 3 minutes silence to sound the name silently or aloud. Pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa taikka ääneen.
Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi ja kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the second ray energy and how it changes the square-like etheric field. Tunne tämä toisen säteen energia ja kuinka se muuntaa neljämäistä eteeristä kenttää. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles, descending from one of the Buddhas of activity. Visualisoi henkisen valon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä, joka virtaa yhden aktiivisuuden Buddhan kautta. Recognize this light of illumination and contemplate when the eye is opened or is illumined. Huomioi tämä valaistumisen valo ja pohdi. Kun silmä on avautunut, kaikki on valaistunut. See how it brings light into the square-like etheric field. Näe kuinka se tuo valon neliömäiseen eteeriseen kenttään. We are aware how triangles every time become etherically more living when we contact with our triangle members. Olemme tietoisia, kuinka kolmiomme tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otamme yhteyden kolmiojäseniimme. Link your triangle or triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. Realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Realize that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Oivalla, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetalla aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. Attempt to recognize this living connection with your triangles, with the network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa. From race and initiation. The triangles of light and of goodwill are essentially invocative. They constitute the ABC of the coming science of invocation. Their strength is dependent upon the depth of feeling in the one case and the strength of the will in the other, with which they are created.
Let your spiritual invocation to be heard on high when you sound the great invocation. Anna henkisen kutsusi kuulla korkeuksissa, kun lausut suuren invokaation.
Visualize the global network of golden triangles covering the entire planet. Visualisoi kultaisten kolmioiden globaalin verkoston, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing vital reality. Näe se kasvavana vitaalisena tosiasiana. Of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, että se voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmentymään ulkoisella tasolla. Visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangles. Toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa muuntaen sitä kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet. Pyri näkemään maaplaneetta pyhänä planeettana. And humanity redeemed. Ja ihmiskunta vapautettuna. Sound the sacred word Om 3 times. Lausu pyhä sana Om 3. Sustaining the circulation of love and light, ylläpitäen rakkauden ja valon virtausta. Flowing through your triangles, kolmioittesi kautta.
Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. Thank you for your participation and for your presence. Kiitämme osallistumisestanne ja läsnäolostanne. And today we have at 5 p.m. GMT the Triangle webinar. So please welcome also to participate into it. Ja tänään kello 20 on myös tuo kolmio webinaari. Toivotamme teidät sydämellisesti tervetulleeksi myös siihen. And the webinar is only in English. Ja webinaari on kylläkin vain englanniksi. Now have a beautiful Wednesday ja oikein ihanaa keskiviikkoa. And good night for those who are going to have the night before them. Ja oikein hyvää yötä kaikille niille, joilla on tällä hetkellä yö tulossa. Namaste from Finland ja namaste täältä etelästä.